Mitäs tää sitten? No mustikka. Se on ehdottomasti yksi mun lempimarjoista, mitä on ollut tässä kaiken aikaa. Se on niin perinteinen juttu, että monille sen arvo on itsestäänselvyys. Monille se arvo on vähän unohtunut. Mustikka on ihan käsittämätön juttu monessakin mielessä. Jos ajatellaan ihan, että mitä se tekee meidän keholle, niin se ensinnäkin taistelee erilaisia tulehduksia vastaan, hillitsee niitä, jopa poistaa niitä, erilaisia tuommoisia, sillä on hyvin puhdistavaa vaikutus, eli samaan aikaan se puhdistaa meidän kehoa, mutta samaan aikaan se tuo sinne ravinteita. Sillä on erittäin hyvä vaikutus esimerkiksi tuommoisiin sydän- ja verisuonitauteihin ja samalla silmä- ja tuommoisen näkökykyyn. Jos ajatellaan, miltä mustikka näyttää, sehän on vähän tuommoinen silmämunuainen. Eli sillä on ihan suora yhteys siihen, että miten meidät aivot toimii, miten meidän näkökyky toimii. Yksi loistava resepti on esimerkiksi semmoinen, että yhdistää luomukirnuvoita ja mustikoita ja murskaa ne sekaisin. Sitä vettää päivittäin, niin huomaa näkökyvyssä kyllä parantumista. Se on loistavaa just senkin takia esimerkiksi aamuisin nautittavaksi, kun se puhistaa ja se on todella helposti sulavaa. Eli tuommoinen aamu kautta iltapala nyt. Tässä me vähän poimitaan ja muista hengitys. Sitten kun me poimitaan, niin yksi erittäin hyvä pointti on siinä, että ei käytetä poimuria, vaan poimurisijasta käsiä, on se, että me säästetään näitä lehtiä. Että kaikki ei lähde täältä mukaan. Me otetaan vaan sitä, mitä me tarvitaan täältä luonnosta. Eli tässä tapauksessa näitä marjoja. Ja sitten tässä tulee vielä semmoinen hauska aspekti, että kun me kerätään näitä käsiin, tähänhän voi suhtautua hyvin monella eri tapaa. Voi suhtautua joko sillä tavalla, että tämä on vitsi, tämä ei niinku ikinä täyty tämä meikän purkki. Tai sitten, että joka ikisen marjan, mikä sieltä kerää, niin on niin messissä siinä kuin mahdollista. Kattoo sitä mustikkaa ja vitsi, on se mustikka. Elää sen mustikan kanssa sitä yhteistä hetkeä, minkä se luonto tarjoaa tähän molemmille. Pikku hiljaa se täyttyy, mutta tässä on vähän niin kuin elämässä, että kun pointti ei ole se, että me saadaan tämä purkki täyteen, vaan pointti on se, että me ollaan täällä luonnossa. Me ollaan tässä hetkessä mukana. Kyllä se purkki täyttyy, jos se on tarpeellista täyttää. Mutta tärkeintä, mitä, tai ainut asia, mihin me tässä hetkessä voidaan vaikuttaa, on se, että me ollaan sen mustikan kanssa, arvostetaan sitten, kun se tippuu tuonne. Kuunnellaan se ääntä ja se sanomaan meille. Selkä suorana, polovet suurin piirtein kohilla ja hengitettäisiin. Silloin me tässä rullaillaan. Meillä tulee ylösnousu ja alasnousu ja selkä suorana, hengitys rullaa. Tosi elvyttämää myös meille. Mutta jos ne jumit kuitenkin koittaa esimerkiksi täällä metässä, niin mitä siihen voi sitten tehdä, että me saadaan niitä jumeja auki? Sitten välilläkö täällä poimitaan ja touhuillaan, niin nostaa ihan jalat ylös, fiilistellä mättäällä hetki. 5-10 minuuttia kun täällä on, niin elämä näyttää taas entistä auringoisemmalta ja valoisemmalta. Ja samalla mitä tässä tapahtuu, niin kun ensinnäkin kaikki pakkaantuu tuonne, niin sitten kun me saadaan se veri liikkumaan, niin kyllä taas maistuu. Niin simppeli, että ei mitään järkeä. Ja toki voidaan välillä tehdä tieten vaikka kuperkeikko. Tai päällä seison. Pikkuisen se on välillä vaikeeta, mutta kun on hyvä tällainen alus, niin kyllä se mahdollista. Ja kokkilla on ehkä käsillä seison. Ihan kuka vaan. Tai sitten olla vaan jalat tuonne täällä. Nyt kun on tuore kausi meneillään, niin 0,5 kiloa päivässä. Ei muuta kuin mettää ja poimimaan ja syömään. Jos nämä ohjeet on semmosia, että tuntuu, että ne ei sulle kolaha, ne ei sua kiinnosta, niin elää käytä niitä. Siis, ei se niin vakavaa tämä elämä kuitenkaan ole. Nämä on vaan ajatuksia ja keinoja, miten sitä elämää ja marjanpoimintaakin voi suorittaa. Ei se niin vakavaa.